Joo, ja sitten seuraava aihe omista kirjoituksista. Ja ensimmäinen tekijä on viisaus. Sinällään sanotaan kai, että viisaus syntyy siinä, kun observoi tekstejä, lukee ne, sinällään indulgoi idean, ajatuksen, aatteen, minkä pohjalta teksti on tehty, niin itseensä. Sitten sitä filtteröi, miettii, pohtii, haluaa ratkaisun, että mikä tästä on minua. Onko siitä tekstistä 10% minua, 15%? Onko asia kuin aivopesua ja kaikki on kuin 100%? Tietty, jos ei se ole oma tekele, niin silloin. Mutta sitten toki siellä taitaa olla 110, mutta kuitenkin. Viisaus on varmaan sitä, että jos sulla ei ole jotain huonoa asiaa, niin sä voit ajatella, että voiko mulla olla se parempi, jos mulla ei ole huonompaa, koska mulla ei ole kumpaakaan tällä hetkellä. Poistamalla toisen vaihtoehdon toisesta päädyt tilaan, jossa voit ottaa sen toisen vaihtoehdon, mitä käytit käytännössä niin kuin indikaattorina siihen, että se toinen asia poistui, mikä oli ihan epähaluttu. Ja sitten voi tavoitella haluttua asiaa käytännössä ajattelemalla haluttua asiaa etukäteen ja käyttämällä sitä ennen kuin edes sitä on sinulla, poistaksesi sen toisen tekijän asiasta. Sanotaan, että ei viisas hullua kuuntele. Siinä juuri tulee tämä asia esille, että sinällään jos ihminen, jolla on alteroitunut mielentila, hän vaikka puhuu korkeamman tietoisuuden tasossa jostain asiasta, niin jos asia ei koske sinua, mutta se sinällään jää filttereihin sen takia, että siinä on asioita ja tapoja ja totuuksia, joita eivät vain kuulu sinulle, niin joku laittaa sormet korviin, joku ajattelee mielessään, että lällälää, minä en kuuntele, ja joku vain osaa sulkea sinällään yhden puheen pois omalta kuuloalueeltaan. Näin. Viisaus on ehkä pitkäjänteisyyttä ja sitä, että osaa siirtää asioita eteenpäin. Että minun ei tarvitse tehdä tänään kaikkea, koska voin tehdä ne myös vaikka huomenna tai viikon päästä. Ja sitten kun se liittyy tekemisiin, niin sitä voi myös sinällään kohdistaa muihin asioihin. Olemiseen, vaatteisiin, tyyleihin, tapoihin, oppeihin, ismeihin, kokonaisuuteen. Sinällään viisaus on myös säästämistä, se että sinulla on jotain takavaraa, mikä luo sinällään oman varankäyttöön lisää tunnepohjaa turvallisuustasolla. Koska sinulla on varallisuutta säästössä, niin se implementoituu siihen, että sinulla on sinällään varaa käyttää enemmän. Ja vaikka et käyttäisi enemmän, niin sinulla on silti tunne siitä, että sinä voit käyttää enemmän, jos tarve tulee. Näin. Seuraava termi on jaksava. Se on ehkä se, että saa tietää, että mikä on vaikka tavoitteen palkinto, hyöty, mitä siitä saa. Ei pitää vain jaksaa sinällään niin kuin toteuttaa sitä samaa tietä, toteutustapaa, saavuttaaksesi sen asian. Suuremmissa määrinhän se liittyy siihen, että osaatko sinä sinällään niin kuin antaa itsellesi niitä pieniä tilaisuuksia, että sinä voit ajatella, että vaikka nyt tavoite on kuukauden päästä, mutta pystynkö minä nyt jo olemaan siinä tilassa, että minä kokisin, että se asia on tapahtunut ja olen palkittu siitä. Ja se vahvistaa tavoitteen tapahtumista ja tulosta, jos siitä saa niin kuin maistiaisia, sana mitä hain, triittejä siitä, että mitä se on se matka tavoitteeseen, mitä pitää toistaa ja todistaa ja toiminnallaan sitten tehdä. Ja sitähän se vaatii jaksamista sitä, että vaikka ei olisi maailman toimeliain fiilis, niin silti ne asiat pitää tehdä, kun aika koittaa, kun tulee ajatus, signaali, impulssi, että nyt pitää tehdä tämä ja tuo ja tuo. Ja kai se on vähän siitä, että jos meinaa tulla epäonnistuminen, niin sitä vaan jaksaa koittaa estää sitä ja korjata se ja päästä siitä eteenpäin taas. Kyllä. Seuraava sana on taitava. Taitoja, ne adaptoituu sinällään, että oli kyseessä talon rakentamista, purkutöitä, biljardia tai koripalloa. Niin sulla on se tietty tatsi, että sun ei tarvii miettiä, että miten tuota palloa pitää liikuttaa, vaan sulla on kyvyt, taidot sinällään silmäaistillisesti toimia niiden kanssa ja toteuttaa näitä asioita. Niin kuin juuri koripallo, golf, biljardi, talonrakentaminen. Se, että se alkutaito on se
universaali yksikkö siinä, että minkä pohjalta sinällään alkaa sitten oppimaan, kun taitaa tehdä jotain, on taitoja tehdä tiettyjä asioita. Ja ne ovat kai kovin pysyviä sinällään ihmiselle, että kunhan ei niin kuin vaan mennä takapakkia, niin kuin tietoisesti minun mielestä pystyy, ei tietysti niin kuin sekunti sekunnilta, mutta niin kuin saamaan niitä oppeja. Sitten juurikin talon rakentamisessa rakentaessaan vai lehteä lukiessaan taloalalta vai miten se sitten on kenelläkin, mutta pointtina, että ei taitojen kannata hukata, että ne liittyvät moniin asioihin ja sinällään taitava ihminen on taitava ihminen. Hän niin kuin pystyy ottamaan haasteen uudesta asiasta, että alan toteuttamaan sitä ja kokeilemaan miltä se tuntuu ja mitä siihen voi niin kuin pistää efforttia. Kestävä. Se on varmaan se, niin kuin, jos ihmisen pointtia, että se ei sinällään horjahda pikkuasioista, pienistä huonoista asioista, kun ne yleensä tulevat ryppäässä keskenään. Vähän kuin betoni sinällään, että jos se ottaa iskun, niin se sinällään niin kuin ei jää sisälle, vaan se painaa itseään muutaman millisentin ulospäin takaisin, miksi se on vahva aine. Kestävä. Ihmissuhteet voivat olla kestäviä. Kestävyyttä pystyy luomaan ja lisäämään sinällään toteuttamalla sitä, mikä on ehkä se tunne ja fiilis siinä asiassa, missä sitä tekee.